Olemme Sari ja Arto, suomalainen pariskunta, joka toteutti unelmansa ja muutti pääkaupunkiseudulta Piemonten maaseudulle. Remontoimme yli 100-vuotiasta 664 taloa 450 metrin korkuisen kukkulan päällä Monferraton viinialueella. Haaveenamme on remontoida ja sisustaa talon pieni majatalo, keramiikkapaja ja tilausravintola sekä oma kuntosali. Puutarhassa unelmoimme hyötykasveista ja ehkä myös kanoista ja kaneista. Mukana matkassa ovat kissamme Uuno ja Tähkä. Kanavallamme seuraat arkeamme Italian maaseudulla. Tervetuloa mukaan! No niin, Janne, kommentteja. Nyt jotakin semmoista legendaarista, niin voi katsoa sitten. Iskä on taas YouTubessa. Pienet alustukset, niin helppo lähteä tästä. Se on helppo aloittaa tosta. Seuraavalla hissillä mietitään. No niin, annetaan hautua. Säähän on ihan hyvä kyllä. Takana näkyy hienosti toi laakso. Ja vuoret. Hyvältä näyttää ja aurinko paistaa. Aamulla oli vähän pilveä, mutta uusi lauta toimii ihan ok. No nyt meni aurinkopilve. Kyllä, just. Ai. Aika lämmin. Oh, auringossa tarkenee kyllä. Onko rinne valittu? Selvä. Kato, sieltä tulee väsyneitä matkailijoita. Hyvä. Kaikilla on perinteistä. Onko se hyvä? Näyttää hyvältä. Mitäs siellä? Oho. Päivän viimeistä laskua viedään. Aurinko alkaa jo laskea. Onneksi on kohtuullisen tämmönen easy rinne. Ei ole reisissä enää ihan hirveästi paukkuja. Ollaan laskettu aamusta asti koko päivä. 1 lounastauko ja pari lyhyttä breikkiä. Mutta se on ollut menoa. No niin. Miltä tuntuu? On hienot maisemat. Vai jäädäänkö tähän humpalle? Me lähdetään laatuun. Yes. Sitten mennään. Vähän jäistä, mutta kyllä tässä nyt pystyy vielä laskemaan. Ja sitten tää on vähän ärsyttävää, että välillä ollaan auringossa, silloin näkee ihan ok. Sitten näitä varjoisia kohtia. Laskulasit on vähän liian tummat tähän. Yritetään pärjätä. Petri painaa lujaa. Huikea ero siihen viime vuoden luistoon, nyt on uusi lauta alla, niin nää ei tunnu ihan niin tympeiltä nää siirtymäosuudetkaan. Niin kuin näkyy, niin
rinne on tämmöstä yhtä möykkyä. Sieltä avautuu laaksoja vähitellen, mutta on tässä vielä matkaa taitettavana. No niin, sieltä tullaan rinnettä poiki. Ehkä vähän vaarallisesti. Onneksi näin aika hyvissä. Tuo tulee päälle tai alle. No niin, ei tunnu missään. Reisissä vielä jerkkua. Ai saakeli, mulla on vähän painaa. Laaksoa kohti. Sinne mennään ennen kuin aurinko laskee. No niin, vielä pieni mietintä, että mistä päästään. Täältä se reitti taisi mennä. Ottaa se selviä, joutuuko kävelemään vai pääsikö laskemaan lasesta. Jaksaa. No niin, sieltähän se laakso jo avautuukin. Joo. Totesin, että kyllä tää siinäkin painaa näin alaspäin. Vielä olisi vähän laskettava. Ja turvallisesti alas. No niin. Sitten on päivä pulkassa. Vähän jäistä. En tiedä kuuluuko siihen kameraan mitään, mutta aika paljon saa kanteella puskua. No niin, 3. päivä ja Salpahin puolella käytiin just syömässä ja pudotellaan tuonne vähän alemmas ja lähtää siitä kipuaan sitten takaspäin, niin ehditään iltapäiväksi sinne Chelmseen hotellille yöpymispaikkaan. Hissit menee kiinni, viimeinen nousu viimeistään 16.30 ja niistä ei passaa myöhästyä tai tulee pitkä kävelyreissu. Tännekö? Ilmeisesti. Tai toivottavasti. Ihan hyvät kelit. Tänäänkin on ollut pelkkää aurinkoa. Rinteet. Ihan ok. Voisi olla vähän enemmänkin lunta. Ei ole tullut luonnonlunta ilmeisesti pitkään aikaan. Niin kuin ehkä taustalta näkyy. Ei kauheasti. On tiputellut. Huomenna on jonkunlainen mahdollisuus, että tulisi lunta, mutta katsotaan. Tässä muistaakseni oli semmonen käännöskohta, mistä pitää olla tarkkana. Ei lähde väärään paikkaan. Siellähän ne kaverit olikin. Mutta tällaista iisiä laskemista vielä jatkuu. Tää oli monen kilometrin tää viimeinen lasku. Ja aika paljon porukkaa. Ja vähän erilaisilla hiihtotaidoilla, niin saa olla tarkkana. Kun itse pitää vaan tarpeeksi reippaana, niin yleensä kukaan ei tuu takaa päälle. Saa määrätä tai todella jäistä. Tää lauta ihan parhaimmillaan tämmöisessä muhkuraisessa
Tää on sen verran pitkä. Jees. Tällaista tällä kertaa. Deine Stück stimmt. Aber der Jetzt lohnt sich das Skipassen. Joo, nyt on hyvän näköistä. Just nuo huiput tuossa pilven takana vasemmalla. No niin, Janne. Mikä meininki? No kun menoksi. No mennään. No niin, Kaprunin rinteitä lasketaan tosiaan näin iltapäivän päätteeksi vähän alaspäin. Käydään sitten kahvilla siellä vielä ja lopetellaan sitten tonne bussipysäkillä. Loppuliuku. Sellainen rinne tulee tuolta ylhäältä. Aika pitkä pätkä. Ihan ok. Täällähän on afterskit käynnissä. Lähdetään tonne toiselle puolelle. Noniin. Race Tiger. Race Tiger. Hyvä. No niin, keskellä laskurinteitä olikin tämmönen ranchi, missä on monenlaista elukkaa. Olisitko sinä minun hihaan syönyt? Älä viiti nauraa mulle. Kilipukkeja löytyy ja lampaita ja aaseja ja mitä kaikkea. No niin, aika kivan näköisiä. Kamat pakattu ja laskut laskettu ja mä lähden ajeleen tänään ja takas Italiaan ja siellä sitten pakkailen kamat ja lennän sitten about saman tien Suomeen. Siellä sitten pari viikkoa teen töitä ja toki näen sitten lapsia ja Sari. Mut oli hyvä reissu ja tää meidän hotellin sijainti oli loistava. Tää on ihan tässä hissien edessä. Tästä oli helppo lähteä laskemaan. Tää Chellamseen kaupunki ihan kaunis ja nämä ympäröivät laskupaikat oli ihan hyviä myös. Ja vähän otetaan eri reitti kuin tullessa, niin vähän vähemmän vuoristoajoa ja vähän enemmän sitten isoja teitä. No niin, melkein 8 tuntia näyttää navigaattori tässä liikennetilanteessa. On siinä ajamista, mutta ehkä päivän nää aikaa ehti. Jees, matka suunnilleen puolessa välissä ja ihan ok sujunut. Ei mitään ongelmia. No niin, mennäänpä kattoo, että ehkä mitä täällä oikein on tapahtunut. Tuli eilen tosiaan sieltä laskureissusta. No, oli ihan mukavaa. Oltiin siis Itävallan Chellamsee ja Kaprunin ja Saalbahin siinä niillä alueilla laskemassa ja kavereiden kanssa. Ja minulla on täällä apurit. Mennäänpä kattoo, mitä meillä on täällä tapahtunut poissa ollessa. Uskomattomia asioita. Taisin vähän manata sitä, että
saisi kaatua tuo puhelintolppa. No nyt se kaatu, mutta ehkä se nyt ei just silloin olisi tarvinnut kaatua, kun me ollaan poissa nyt seuraavat pari viikkoa molemmat Sarin kanssa. Lähden huomenna sitten päivällä tai aamupäivästä tonne lentokentälle ajelee. Ja tää napsahti poikki. Niin kuin näkyy tuosta, niin toihan on niinku... Siinä on täynnä reikiä. Varmaan joku tikka tai muu on sitä nakutellut tai ajan myötä mennyt. Tuohan on ollut siis tosi kierro ja nyt se sitten napsahti poikki. Palokunta kävi tekemässä siihen tommosen väliaikaisen virityksen, mutta se pyyhkäsi tosta ton lampu. Tuossa oli siis ulkolamppu, niin se pyyhkäsi sen rikkiä alas. Ja kyllä se talon kulmaa on raapinut aika huolella. Niin ja raapii ehkä. No ehkä se on nyt laitettu tosta menemään niin, että se ei tekisi mitään, mutta oli miten oli. Ja me ei haluttais sitä tolppaa tähän talon viereen. Plus se pilaa meidän maisemat. Niin. Nyt ollaan sitten sanottu heille, että se voisi laittaa johonkin muualle. Piha on aivan myllätty. No se oli tiedossa. Niin kuin ehkä sanottu aiemminkin, niin tähän on tarkoitus laittaa sitten kivipiha. Siinä olisi sitten raudotuksia ja mennäänpä varovasti kattoon. Tästähän saisi hieno ja korkea tila. Jep. Toivottavasti meikäläinen ei horjaa ja tipu. Joo, tästä näkyy nyt toi vähän niinku rakennetta tossa, että miten se on ollut se katto. Se on ollut siis tosi matalalla tuossa alemmassa varastossa. Seinät on ollut kiveä. No niin, ehkä täällä pystyy kävelemään. Eihän tääkään nyt niinku kovin syvää ole tämä meidän valuu tässä, että tää menee kyllä uusiksi. Tai siis ne on itse asiassa varmaan piikannut auki. Niin onkin, nämä raudat on tullut esille, että on tuossa nyt vähän paksummin ollut sitä, mutta joka tapauksessa. No tässä alkaa näkyä todennäköisesti se uuden lattian tasoa ja sitten tämä seinä pitäisi tulla nyt sitten tuohon tasoon. Aika iso remppa me tästä saatiin sitten loppujen lopuksi. Tarkoitus oli vaan kaataa vähän seinää ja tehdä lattioita uusiksi, mutta ei siinä. Tällä mennään. Yllättävän hieno tila tulisi tällä tavalla, että tekisi sisäänkäännin tuolta alhaalta. Vähän korkeampana. Niin, mitä Uuno? Sä oot semmonen epeili. Yläkerrassa ei kauheasti ole tapahtunut nyt sen jälkeen, kun nuo seinät on nyt piikattu auki. Ja todennäköisesti nyt tapahtuu alakerrassa ensin ja sen jälkeen sitten. Ja täälläkin parannetaan sitten tätä lattian kantavuutta ja rakennetta. Mitäs minulla on täällä? Onkos minulla sirkuskissa Uuno, yksisilmäinen temppukissa. Mites mä nyt pääsen täältä pois, kun sinä oot täällä? Häh? Miten se on mahdollista? Uuno. Älä tähkä sinäkin tuo. Tämmöstä täällä. Katsotaan sitten pari viikon päästä, että mitä on tapahtunut. Todennäköisesti aika paljon. Tuo työmiehellä kova tahti päällä, joka on tietysti hyvä asia.
Käydäänpä pojat vähän kävelemässä täällä tontilla, kun ei nyt vähän aikaa sitten tuu käytyä. Tänään on tosi lämmin ja nätti päivä. Ruoho vihertää. En tiedä, onko se nyt kasvuvaiheessa, mutta katsotaan näkyisikö siellä mitään eloa noissa kasveissa tai puissa. Eilen oli semmonen 13-14 astetta lämmintä. Aurinko paistoi. Tosi nätti päivä. Tässä on kyllä makea tuoksu. Mä vähän luulen, että nämä on jo niin kuin tavallaan uutta tuotantoa. Muistaakseni jonkinlainen palkokasvi tuli näistä. On täällä kovastikin jo kevään merkkejä. Kyllä se aika äkkiä sitten tulee ja jos Suomeen vertaa, niin se on aika lyhyt se kausi, milloin mikään ei kasva. Et se on sitten niin kuin joulu-tammikuu käytännössä ja sitten mennään jo kovasti kevättä kohti. No niin, tähkä. Pistähän tassua toiseen eteen. Aika laiska tahti sinulla. Täältä sipulikukat. Sipulikukat nousee jo kovastikin. Kevään merkkejä ilmassa. Aivan mahtavaa. Oikein semmonen keväinen tuoksu. Täällä on vähän myrskynyt. Nakellaas noita tonne toiselle puolelle tästä, niin sitten kun saa viriteltyä sen murskaimen, niin pistetään ei ole ihan niin tehokas murskain kuin näillä puutarhureilla, mutta kuitenkin. Tossa näkyy näitä juurakoita, mistä ei ne varmaan sitten sipulikukkia ole. Ruoho vihertää ja tulee uutta kovaa vauhtia. Tässä sitten ehkä se varjopuoli, että tätä saa olla niinku koko ajan niittämässä. Ei passaa päästä tätä räjähtämään. Mutta joo, jotenkin on tosi lämmin päivä. Mitä Uuno ja Tähkä on mieltä? Tuleeko hyvää tästä pihasta? Tuleeko siitä hyvää? Eikä nää puhuu mulle mitään. Kun nää suuttunut, kun mä oon ollut poissa. Mä lähden taas huomenna, niin voi. Käydäänpä kattoo, missä ne sudet käveli. Tuossa alapihalla, missä se riistakamera on. Naapuri sanoi, että kyllä ne susia on. Ne sanoi, että he on huomannut jälkiä tuossa, kun oli lunta. Niin. Susia ne on. Väistävät ihmistä, mutta lemmikkeiden kanssa saa olla tarkkana ja niinhän se on. Siksi me laitetaan aina kissat pimeän tultua niin tonne varastoon tai tonne suojaan, ettei käy sitten mitään. Täällä on monenlaista elukkaa. No niin. Tähkäpoika. Onko mukava, kun on lämmintä kerrankin? Kissat on ollut varastossa, kun on ollut kylmää, niin ei niitä ole sieltä saanut ulos ollenkaan. Veikkaa, että sitten kun mä nyt tuun reilun parin viikon päästä takaisin Suomesta, niin tää piha on huomattavasti erinäköinen ja vihreämpi jo sitten. Oho, mikäs peto sinne juoksi? Etkö mennytkään puuhun? Olisiko oliiviinkin tullut uusia lehtiä? No en osaa kyllä ihan tulkita, että mitkä on sitten uusia ja mitkä ei. Tää mua kiinnostaa tää kanto, mikä nyt sinänsä näyttää aika masentavalta. Mutta siis tässä on ollut aiemmin olivipuu, joka on sitten kuollut pakkasilla. Mutta tosiaan tää, mikä täältä kasvaa, tällainen punainen, se voisi olla sitten
Oliivin Verso. En mä tiedä, tuleeko tämmöisestä nyt sitten oikein mitään, mutta teoriassa. Joo, linnut laulaa. Kaunista on. Täällä on sitten kiviet tuolta paljastunut. Ne on joko tuosta ylemmästä muurista tai sitten tuossa menee muuri tuossa alempana. Mitä minun pojat? Tulkapa tänne. No niin, mitä? Tuleeko tähkäkin? Tähkä? Tule. Joo. Tule. Niin. Tähkä ei oikein välitä, kun Uno on aina sylissä ensimmäisenä. Tähkäkin haluaisi olla, mutta hän ei oikein välitä tulla samaan aikaan. Molemmat on vähän mustasukkaisia. Niin, tuutko sä tänne? Tule vaan. Niin. Voidaan kato molempia hoitaa. Joo. Täällä on kaivettu täällä pihalla. Tongittu. Ainakin kettu näyttää jonkun verran sitä harrastava. Mutta voisi olla villisikakin. Ne ei ole vaan jäänyt sitten tuohon riistakameraan, mikä näkyy tuolla ylärinteellä puussa. Se ei kauhean kaukaa ota. Sieltä nousee jotain kukkaa. Ja siinä on sitten riistakamera, joka otti kuvaa niistä susista. Ne juoksi tuolta alamäestä viisti meidän tontin reunaa. Hävisi tuonne vähän isompaan metsään tuohon meidän tontin taakse. Unikealle kävi nyt vähän köpelästi tuon puhelinlinjan kanssa. Se on aiemmin sitä pitkin päässyt kulkemaan hyvinkin kätevästi tuohon puuhun. Niin ensin karsittiin puu, että se pääsi puhelinlinjaa pitkin, kun oksat ennen kosketti noita puhelinjohtajaa. Ja nyt sitten vielä sellainen, että tuo puhelinlinja kaatui, niin se ei mene kyllä edes läheltä sitten enää tuota puuta. No niin, matkapäivä Suomeen ja pysähdyin tässä vielä ihan lentokentän läheisyydessä lataamaan auton täyteen, että on sitten helpompi palatessa, niin ajella vaan sitten, ei tarvitse pysähtyä, kone tulee illalla, niin ladataan tossa pikku hetki ja sitten jatkuu matka tonne parkkiin ja siitä sitten lento Suomeen. Se on aika myöhään perillä tuo iltalento. Mukava päästä Suomeen. Teen sitten töitä toimistolla ja tietysti Sari on siellä ja tytöt, niin mukava käydä sitten pari viikkoa Suomessa lentoasemalla. Toin auton parkkiin ja sitten vaan kohti turvatarkastusta. Tää on aika hyvä tää Malpensa P3-alue. Tästä on lyhyt kävelymatka enää sitten terminaaliin. No niin. Lentokentällä. Ei näytä kauhean pahalta ruuhka vielä.
Kiitos, että olit mukana. Tilaa kanava, jos haluat jatkaa matkaa meidän kanssa. Ja kerro kommenteissa, mikä oli sun suosikkikohta videosta. Kiitos. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa. Miettucelli, unelmaelämää Piemontessa.